Skylight on uusi mukaansa tempaava alakoulun englannin sarja, joka avaa ikkunan englannin kieleen, ympäröivään maailmaan ja unelmiin. Jokaisen jakson alussa asetetaan tavoitteet ja jakson lopussa niihin palataan. Lisäksi jokainen kappale alkaa kappalekohtaisilla tavoitteilla ja päättyy checkpoint-osioon, jossa kerrataan opitut asiat ja arvioidaan omaa edistymistä. Hauskat tarinat ja samaistuttavat hahmot kannustavat lukemaan. Hello World ja Festivals-osiot tarjoavat mahdollisuuden tutustua englanninkielisten maiden ilmiöihin ja perinteisiin. Skylight tarjoaa 3 eriyttävää tasoa, jolloin opetusta voidaan räätälöidä erilaisiin tarpeisiin. Kaikki aloittavat yhdessä Rainbow-tasolta. Sun-tason sisällöt vievät perustasolle ja Star-taso eriyttää ylöspäin tarjoten oppilaalle enemmän haastetta. Skylight tarjoaa erillisen tehtäväkirjan enemmän tukea kaipaaville oppilaille ja tehtäviä lähes natiivisti englantia puhuville. Kirjojen toistuva rakenne ja monipuoliset tehtävät auttavat tuntien suunnittelussa. Skylight-sarja tuo iloa oppimiseen ja antaa jokaiselle mahdollisuuden kehittyä tähdeksi omalla taitotasollaan.